Terve ja tervetuloa Tiimusko Vlogaa pariin. Ja nyt katsotaan näitä kysymyksiä sitten. Tästä on tullut, eli oikeastaan on tullut suurin osa kysymyksiä, mutta esimerkiksi kun likani on tullut, niin luetaan tästä nyt. Harrastatko mitään? Oletko harrastanut, jos olet, niin mitä? No pienempänä tuli, tai niin kuin nuorempana tuli harrastettua jääkiekkoa, futista, taitoluistelua, jousiammuntaa. Siinähän en mä oikeastaan muuta sitten harrastanut. Ne oli vaan semmoisia harrastuksia, että en mä oikein niin kilpailu niin missä, että mä en mikään niin kilpaurheilija ollut. Mä oon vaan niin harrastanut. Käynyt testaamassa ja tällainen. Lempipeli kautta pelit. No mitä mä nyt oon pleikkarilla pelannut, niin Final Fantasyt, sitten Yakuza 4 oli hyvä peli, sitten Last of Us, sitten tietysti FIFA 15, NHL 15, se nyt, mä en nyt oikein siitä tykkää, kun siihen tullut niin paljon niitä muutoksia. Sitten en mä oikein muuta tiedä. No Minecraftikin on ihan ok. Sitten Walking Dead, mitä mä PC:llä on pelannut, niin se oli hyvä. Lempiruoka. Lempiruoka. Kyllä se on ihan perinteinen makaronilaatikko. Lemppari vuoden aika. Kevät. Just ihan sitten niin kuin maaliskuun puolesta välistä syyskuun alkuun on se kivoin aika. Minkälaista naisista pidät? Semmoista, jotka on rehellisiä ja omia itseensä. Ei niin kuin tyrkytä ja oo niin kuin semmosia, mitä sitä nyt sanois. No ei mulla oikeastaan niin kuin semmoista hirveätä naisihannetta ole. Mutta kumminkin semmoista, jotka on kivoja ja on omia itseään. Eikä sitten esitä mitään. Pahin pelkosi. Kyllä se varmaan kuolema on. Kyllä varmaan kaikki pelkää kuolemaa. Että mitä me niin kuin tehdään tässä maassa. Tietysti me kaikki jossain välissä kuollaan. Että kyllä varmaan kuolema on se pahin pelko. Paras muisto lapsuudesta. Kyllä se on Disney Worldissa. Käyntiin tuolla Jinkkilässä. Kyllä se on paras. Uuden vuoden lupauksia. Semmoisen mä oon tehnyt, että mä jätän nyt karkit ja limpparit vähemmälle ja rupean syömään terveellisemmin. Saa vähän näitä kiloja pois. Lemppari, juoma ja herkku. No ennen tuli kyllä kokista juotua, että kokis oli varmaan se lemppari juoma. Ja tietysti irtokarkit oli se herkku. Lemppari TV-sarja tai elokuva. Ai nyt tuli paha, nyt tuli paljon. Niitä on niin paljon joita. No elokuvista lemppari, jos otetaan yksi elokuva, niin on Englantilainen potilas. Se on hyvä. Ja sitten lemppari TV-sarja. Niitä on niin hirveästi. Jos sieltä katsotaan yksi semmoinen oikein lemppari, niin kyllä se menee ihan japanilaisten TV-sarjojen puolelle, että se on toi Densa Otoko. En juotko kautta poltatko? En kumpaakaan.
En ole absolutisti, mutta en koe tavakseni juoda ja olla baareissa, ei vaan ole minun juttu. Tietysti vaan silloin tällöin, jos kaverin porukasta jossain menee jonnekin baariin, niin yhden sieltä ottaa. Yleensäkin sekin on sitten limulinjalla. Se on vaan halvempaa hakea vaikka limua tai vissyä tai jotain niin kuin kaupasta tai juoda kotona. Keitä YouTubettajia seuraat? Mulla on semmonen vanha kanava, missä mä nyt niin siellä on enemmän niin kuin noita seurattuja. Täytyy lisätä niin, mutta Merkur tekee hyviä pelivideoita. EatSpeak, EatPlays, Herbalisti, Pikkupinsku, Miisas, Splay Suomi. Mitäs mulla siitä muita siinä oli? Mr. Jallu, Mr. Tuomo, Niilo 22, Matias Keskitupa. Sitten on noita japanilaisten bändien noita YouTube-kanavia, niitä seurailen kanssa. Ja sitten tätä en tiedä, Blank on kysynyt, oletko käynyt Intiä? En ole käynyt Intiä, minut on vapautettu asepalveluksesta. Koska en vain halunnut käydä Intiä. Se on niin helppoa. Enkä kokenut sitä tarpeelliseksi Intin käymistä. Niin en ole sitä käynyt ollenkaan. Sitten katsotaan täältä lisää kysymyksiä. Eli Limakakka Channel on kysynyt. No periaatteessa tuli nuo mun suosikkipelit tossa jo. Ja tietysti niin myös nuo mitä Flokka ja muut opettajaseurat nekin tuli tossa noin. Ja kohta pitäisi tulla heti kun löydän minun kännykkäkameran piuhan, jolla saan siirtyä. Sieltä pitäisi tulla minun huonesetuppi. Tai mitä minä olen huoneessa, niin tää on nyt vähän keskenään tää mun huone. Mutta se tulee täältä kumminkin. Niin ja kaikille niille idiooteille, jotka laittaa paskaviestejä. Pakkohan ne on lukea, kun ne siihen tulee, kun katsoo, että keltä nyt on esimerkiksi tullut viestejä. Että kaikki tommoset mun äitiin liittyvät, ne ei oikein ole kivoja. Olisiko kiva, jos mä tulisin teidän äitistä sanoa? Varmaan tekin käytte niin kuin teidän äitinne luona välillä. Että kun äiti nyt ei niin kuin liity tähän mitenkään, niin voitte pitää ne ihan omana tietonanne. Mä nyt asun äitin luona ja deal with it. Niin. Suomessa on varmaan aika montakin ihmistä, jotka asuu äitinsä luona tähän ikävuoteen mennessä. Se nyt on vaan, tietysti mä haluaisin niin pääkaupunkiseudulla asua ja tällainen, mutta se nyt on helvetin vaikeaa nyky-Suomessa saada yleensäkin kämppää mistään ja töitä. Jos mä nyt sattuisin vaikka koulutuspaikan tai jonkun saamaan Helsingistä, niin tietysti mä haluaisin siirtyä täältä Mutsilta. En mä nyt täällä haluaisi asua. Tää nyt on tämmönen tilanne, että pitää olla joku katto vähän päällä. Mutta tilatkaa, tykätkää, jos tykkäätte. Jos ette tykkää, niin ette tykkää. Mutta kumminkin. Lisää on tulossa.
voidaan näitä enemmänkin kysymyksiä. Tuossa nyt oli kyllä ihan hyvin noita ja tosi hyviä kysymyksiä. Mutta saa laittaa lisää. Saa peukuttaa, saa tilata. Ja mä laitan tänne jossain vaiheessa tänne mun tietoihin noita, että mistä saa muuten kiinni. Minne voi kans laittaa viestejä tälleen. Että eiköhän tää ollut tässä ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Se on moro!